Nuoruus on jännää, kivaa. Nuoruus on rajojen rikkomista. Se on semmoista huoletonta. Ja hauskaa tietenkin. Sitten se on mun mielestä ennen kaikkea niinku hetkessä elämistä. Parasta. Pidetään hauskaa ja puhutaan ja ollaan vaan. Ei tehdä oikeastaan yhtään mitään sen kummosempaa. Aikuisen kohtaamisessa tärkeintä. Mä yritän tehdä semmoisen hyvän vaikutelman siihen, että sitten... Jos aikuinen ottaa mut vastaan silleen hyvällä tavalla, niin sitten tulee semmonen hyvä fiilis. ja vois niinku moikata, että ei tarvis olla silleen kattoo nenävartta pitkin meitä nuoria, vaan niinku kohtais meidät nuoret niinku nuorina. Mun mielestä sen pitäisi olla semmoinen rento tilanne. Että ei saisi pipo liikaa kiristää. Jos aikuinen on mulle ystävällinen, Niin se tuntuu itsestäkin tosi hyvältä ja tulee semmonen olo, että on oikeasti tärkeä ja tervetullut sinne. Ai se mitä oli.